torstain peli Haiwania vastaan takana. Tänään vähän tiukemmat loppunumerot, 4-3 voitto kuitenkin, minkälainen fiilis jäi tän illan matsista? No ihan hyvä fiilis, että kairattiin sieltä se voitto, että oltiin jo 3-1 häviöllä, me saatiin aika paljon siinä jäähyjä, mutta ei mitään, tapettiin ne ja laitettiin kiekkoon häkkiä ja otettiin voitto. No miltäs nämä pelit on tuntunut jengiä vastaan, minkälainen joukkue korealaisista on koottu? Hyvä jengi siellä on kasassa, paljon luisteluvoimaa, nopeita ja vahvoja jäjiä, että kyllä siellä saa niinku tosissaan vääntää, että ei ne hirveästi siellä tilaa anna, että hyviä pelureita on kyllä siellä jengi täynnä. Ja siltä näytti, että tuolla määrällä ylivoimaa, niin pystyy ihan maalejakin tekemään. No joo, kyllä tuolla määrällä pitäis pystyä, mutta kyllä se pystyisi myös tappamaankin, että kyllä sitä pitää parantaa sitä alivoiman pelaamista. No mitäs muuta tämä Korean reissu? Nyt ollaan muutama päivä täällä vietetty, niin minkälaista on ollut? Ihan mestapaikkahan tämä on, että kyllä täällä viihtyy ja lämpimämpääkin onkin Suomessa, niin tekee ihan hyvää kropalle ja hauska olla jengin kanssa täällä reissussa. Tekee kyllä hyvää ihan koko joukkueelle ja joukkueen hengelle, että tulee kyllä tiivis pakka tästä ja tästä on hyvä jatkaa. Kuka sun huonekaverina on tuolla hotellissa? Nikke on mun huonekaveri ja elektroniikka vastaava ja itse vastaan kaukosäätimestä. No mites toi teidän yhteiselo sujuu? Oikein hyvin, niin kuin mä sanoin, että meillä on siellä työnjako, että se hoitaa elektroniikkaa, eli sammuttaa valot ja mä hoidan loput, että ihan hyvin se on mennyt. Mitä sä haluaisit tehdä vielä täällä Koreassa nyt muutaman päivän aikana, jos ei jääkiekkoa lasketa? No kyllä siellä keskustassa olisi, tai on kiva käydä, että huomenna vissiin olla menossa sinne, mutta sinne on kiva mennä katselemaan, että voi olla vähän isompaa rakennusta kuin Tuusulassa, mutta ei nyt paljon sentään. Mites sulle on uponnut toi korealainen ruoka? Hyvin on uponnut, että tosi hyvä ollut kyllä. Maistuu ja maistuu jatkossakin. Ja on tullut syötyä tarpeeksi? On tullut, äiti laittoi viestiä, mutta hyvin maistuu. Entäs sitten toi nukkumispuoli, onko hyvin maistunut yöunet? Eihän meillä ole täällä muuta kuin nukuttu tuolla Nikenkaan huoneessa, kun me ollaan oltu, niin kyllä täällä maistuu unikin, kun paljon treenataan ja pelataan.